Moikka taas kaikille. Tänään meillä on uutta videoa, eli siis kuultiin tällaista harjoitteluvideota, jossa me harjoitellaan temppuja ja tehdään temppuja. Ja mulla on mukana mun kaveri Neemo. Ja muistakaa tykätä ja tilata, jos tykkäätte videosta. Ja kommentoikaa mitä mä teen seuraavaksi. Joo, ja koko video tulee myös Me Pojat YouTube-kanavalle, samoin Jusa Indo YouTube-kanavalle. Mikä sä teet? En mä tiedä, mä ajan vaikka vipin tonne noin. Ja tää vähän pahoittaa porukkaa. Joo, älkää välittäkö niistä, jos ne vähän kiroilee tai jotain. Ne saattaa, mutta ei oo meidän ongelma. Ok, sä voit mennä nyt, jos sä haluut, niin mä voin kuvata tästä. Niin. Mene vaan. Mikä sä teet siis? Joo. Melkein. Ok, mä voin tehdä tuplappiin, koska ne ei mulla ihan tai meni se silleen? Joo, mä olisin varmaan saanut sen, mutta kun tässä oli vähän... No se oli vähän sketsi. Okei, no niin, joo. Joo, ne menee Joo. Ei ihan. Joo, meikä testaa uudestaan sen vipiin, mutta nyt mä otan tuolta vauhdit. Hyppään tohon noin. Joo, ees niin. Joo, ei ihan. Ok, eli Jusa tekee priin. Joo. Joo. Ei ihan. Liian hitaasti. Ok, Neemo tekee vipi. Noniin. Joo, lähtee vähän huonosti temmu. Joo, Jusan vuoro. Kannat. Noniin. Ok. Ok, eli se tekee taas vipi. Bro. Joo, melkein. Mä en kyllä lopeta sitä viikoittamista ennen kuin saan. Voi joo, uusi skuutti, niin mä en ihan tottunut vielä tähän skuuttiin. Normaalistihan mun vanhalla mä sain sitä ihan nyt. Mä sain ottanut nyt meikäpä vettä. Onko se tekee taas? Joo, chillisti. Mä törmäsin seinään. No niin, mitä sä teet? Mä temppuin. Okei, free. Free. Sieltä se tulee. Joo.